Toni Viikinki Halme taas tässä, terve. Tänään minä aion näyttää teille, kuinka helppoa Suomessa on ostaa hassista. Ja enhän minä tätä tietystikään itselleni halua ostaa, sillä minä en käytä huumeita. Ja minä aion ostaa kaikki stadin huumeet pois sen takia, koska en halua, että tämä joutuu nuorison keuhkoihin tai päähän. Hyvää päivää, rouvat. Myyttekö te hassista? Ei todellakaan. Ai, myynkö minä hassista? Mitä se semmonen on? Se on tänään nykynuoret nykyään polttaa ja sitten teidän ikäpolvenne 60-luvulla myös poltti. You sell hashish or black tar? No, a few times sometimes. Ei ole polttanut meidän ikäluokka eikä polta. You use it yourself sometimes? Yeah. Katsot sä huumeita? Kyllä mä myssyä poltan. No, myssyä mulla etsimässä. Ootko polttanut tänään? No tänään. Meinaatko polttaa tänään? Enkö ole rahaa. Jos mä oon sulla rahaa, niin mennäks mua polttaa? No, en mä tiedä, ei se varmaan tarjos kumminkaan. Lehtitieteen mukaan tämä on se paikka kaupungissa, missä eniten myydään hassista. Tiesittekö te tämän? No niin, ne kai väittää. Joo, se on lehtitietoja. Mä oon yrittänyt täältä ostaa, niin ei koskaan saa mitään. Älä p***kele. Arska! Arska! Perä! Ties missä voit jopa? Pahansa. Et minulta saa ainakaan mitään. Sulla ei ole yhtään jäljellä vai? Ei. Myyttekö myssyä? Myyttekö myssyä? Käytettekö myssyä joka päivä? Melkeinpä. Eikö se ole pahaksi terveydelle? En mä usko, päinvastoin. Tuossa on väsäysalusta. Mikä on väsäysalusta? Täällä tehdään ne paukut. Anna mä haista. Sen sulle tomppi, kun sille haisee. Mähän kun tuplalle kyllä haisee, makeelle. Oletko koskaan käyttänyt huumeita? En. Oletko kokeillut? Joo. Oletko kokeillut? Joo. Se on käyttämistä? Ei. Oletteko te itse koskaan käyttänyt hassista? En kommentoi. Minä en ole. Oletko käyttänyt anabolisia steroideja? No. Vielä vähemmän niitä. 60-luvulla ei ollut yhtään vaimonhakkaaja olemassakaan. Johtuuko se hassiksen puutteesta 60-luvulla? Ei vaan, siinä kaikki poltti sitä pidetään. Ah. Eli kun me ei täältä mitenkään löydetä näitä huumeita, niin mihin tämä huumeiden myynti on nyt sitten ehkä siirtynyt? No ilmeisesti osa sitä myynnistä on mennyt asuntoihin, eli tämmöisiin huumekämppiin taikka välittäjille. Tulee se televisiosta tulos joku päivä? Joo, aina kun on kamera mukana, niin se tulee, ei tule televisio, ei radio. Ei radio, mutta... Televisio. Niin, televisio tulee. Tiedätkö, mikä se on? Televisio vai? Joo. Tiedän mä, kun mä 20 jo. Siinä on Suomen tulevaisuus ja maamme pääjohtajia.